Jaha, morjesta. Terve, Jone. Kyytiin. Lähdetäänkö rundille? Lähdetään. Homma kunnossa. Näin tehdään. Jahas, kepukaaran kyyti. Hei, tervetuloa. Kiitos. Morjesta. Moro, moro. Miten menee? No kiitos, kyllä ihan mukavasti. Eduskuntapäivä hyvässä vauhissa ja ryhmäkokousta kohti mennään, että kaikki ihan mallillansa. Hyvä kun ehdit. Mehän ollaan siis kepukaaralla ajeltu, täällä on ollut presidenttiehdokkaasta lähtien. Oho, oho. Eli arvovaltaisessa paikassa ollaan. Kyllä. No, mitä muuten? Ihan hyvää kaikin puolin. Me ollaan vähän suunnattu katseita, jos mennään tähän niin kuin politiikan maailmaan, niin jo seuraaviin vaaleihin. Tehty pikkusen koulutuspoliittista ohjelmaa, eikä ihan pikkusenkaan tehty sitä kentän kanssa yhdessä. Oltu kyllä aika tiiviisti liikkeellä, kierretty Suomeen, kuultu ihmisten mielipiteitä, mitä pitäisi tehdä sivistyksen kentällä, ja sitten lähdetty niitä työstämään oikein niin kuin visioksi ja ohjelmaksi. Minkälaista viestiä porukalta tulee? No aika paljon sen kaltaista, että meidän peruskoulussa on muuttunut asioita tosi paljon. Siitä kun moni itse on ollut koulussa tai sitten jos joku opettaja on ollut pois vähän aikaa koulusta, niin tuntuu, että siellä on muuttunut paljon asioita. Siellä on tullut vähän enemmän niin kuin rauhattomuutta, ehkä levottomuutta ja keskittymiskyvyn puutetta. Mä luulen, että ne on nämä härpäkkeet, jotka meilläkin on nyt tässä. Mä luulen, joo, aikuisillakin taitaa olla sitä. No sitä aikuisillakin, joo. Että ei tähän niin kuin kirjaa jaksaa keskittyä siihen, kun pitää koko ajan olla nopeasti chatissa ja koko ajan online. Ja tämä näkyy niin kuin siellä lasten maailmassa. Ja kun keskustalla on semmoinen tarina, että me ollaan niin kuin rakennettu tämä peruskoulu Suomeen. Johannes Virolaisen vastusti muuten silloin peruskoulu. Se on muuten tosi juttu, joo. Mutta aina voi muuttaa mielipidettä. Aina voi muuttaa mielipidettä, ihan totta. Joo, mutta näin se on. Ja meidän ajatus on, että kun me ollaan peruskoulu pelastettu ja perustettu, niin me halutaan se myöskin nyt niin kuin pelastaa tässä tilanteessa ja laittaa tämä perusta kuntoon. Et se on nyt yksi asia esimerkiksi, joka sieltä visiosta tosi voimakkaasti nousee. Minkälainen muuten oppilas olit itse peruskoulussa? Mä olin semmoinen aika innostunut ja semmoinen kova touhaamaan, kova ääni. Ja opettaa sitä vähän huomauttaa. No en mä tiedä, ehkä mä, kyllä mä ihan opettajan kanssa pärjäsin mielestäni hyvin. Mä olin myös sellainen oppilaskunta-aktiivi, että mä olin silloin jo näitä yhteisiä aktivisti yhteisiä asioita hoitelemassa tosi innostuneesti. Sitten mä ohjasin kaikkia näytelmiä. Mä muistan, että olisinkohan mä ollut kolmannella vai neljännellä, kun mä ohjasin ekan Robin Hoodin meidän kevätjuhlanäytökseen. Ja tietysti itselleni kirjoitin parhaan roolin siihen. Niin, tietysti, eli mä olin tämmönen niin kuin sekä käsikirjoittaja. Ohjaaja ja pääosaesittäjä. Ja totta kai, kun itse pääsee kirjoittamaan, niin voi olla sitten sankarin rooli, joka saa Maid Marianin, vai kuka se olikaan siinä se päähenkilö toinen. Mutta joo, kyllä mä olin tosi aktiivinen ja innostunut ja justiin kaikista tämmöisestä niin kuin julkisista esiintymisistä, silloin se oli ehkä just tämmöistä teatteripuolta, niin tämmöisestä kaikesta niin kuin hyvin kiinnostunut. Ja sitten tietysti urheilua, liikuntaa, niin silloinkin olin jo aika innostunut urheilumies. No mikä on ne, tuossa mun vähän sanoitkin jo, mutta että ne kärkiasiat, mitkä sä haluat nostaa sitä meidän keskustan koulutusvisiosta esiin? No kyllä yksi on just tämä pienten lasten koulu, että me lähdettäisiin pureutumaan siihen, että nyt meillä on sitä levottomuutta. Niin me haluttaisiin, että sinne ensimmäisiin vuosiin annettaisiin kaikki mahdollinen tuki. Ja se tarkoittaa sitä, että ei vaan niin, että luokka-asteilta siirrytään eteenpäin, vaan me haluttaisiin vähän sen tuoda joustavuutta sinne peruskoulun aloitukseen. Eli että se eskari, esikoulu ja sitten peruskoulu ykkönen ja kakkonen muodostaisi joustavan kokonaisuuden, joka ei välttämättä kestä 3 vuotta, vaan jos perhe tarvii, niin voisi kestää kauemminkin ja sinne integroitaisiin, yhdistettäisiin siis kaikki perheiden tukipalvelut siihen ensimmäisiin vuosiin, annettaisiin vahva varhaisen vaiheen tuki. Tai sitten jos on et kotiasiat kunnossa ja asiat tarttuu, niin sieltä voitaisiin mennä myös nopeammin kuin 3 vuodessa. Tästä ensimmäisestä 3 vuodesta, niin sanotusta 3 vuosiluokasta, niin eteenpäin. Eli tämän tyyppinen kuvio. Tämä esimerkiksi nousee sieltä ja on nyt sitten ihan uusi avaus, mikä tulee keskustan ohjelmasta. Jos jotain muuta nostaa, niin otetaanpa se nyt sitten vaikka korkeakoulupuoli.
jossa me ajetaan saavutettavuussuunnitelmaa, siis sitä, että vanhempien varallisuudesta riippumatta jokaisella olisi mahdollisuus korkeakouluun ja alueesta riippumatta, eli missä päin Suomea tahansa syntyy, pitäisi olla samanlaiset mahdollisuudet mennä korkeakouluun, että tämä saavutettavuussuunnitelma otettaisiin ihan keskiöön. Tai sitten me ajetaan, kun tämä digitaalinen maailma vyöryy, niin me ajetaan sitä, että korkeakouluopetus olisi digitaalisella alustalla, siis yhdellä alustalla, josta pystyisi valitsemaan niin kuin opinahjoja, jolloin päästäisiin ajatukseen, että periferiaa ei ole olemassa. Ei olemassa syrjäseutuja, vaan se kaikki opetus on kaikkien saatavissa ja kaikkien tarjolla. No ei, meillä on puoluekokous tulossa enää muutamia päiviä. Suuri juhla. Se on itse asiassa yksi maailman suurimmista. Pitää paikkaa se, joo. Että 3-4 000 ihmistä tulee Sotkamoon. Kyllä. Sinne vaaramaisemiin lähdetään Katin kultaan. Mikä on mieleenpainuva muisto jostakin puoluekokouksesta? Aika paha tuo, kun mä oon jo tämmönen vetsku niin, tuota, 36-vuotias. 36-vuotias vetsku. No kyllä se eli veteraani. Suomennettu on vielä, että vetsku-veteraani, käyttäkää. Joo, nuorisoslangia. You know. Niin joo, mutta siis toi, kyllä se varmaan sitten on kuitenkin toi 2008 Joensuu, kun tulin puolueen varapuheenjohtajaksi. Silloin oli tosi pitkä aika siitä, että ei ollut. Olin siellä kokouksessa. Sä olit kokouksessa. Äänestitkö? Kyllä. Kiitos Jouni. Yleensä mä en paljasta, mutta. Okei, nyt maalisalaisuus rikko. Hei, siellä on muuten sun jaloissa semmonen vihreä pussukka. Katos. Siellä on jotakin esineitä, mitkä ehkä liittyvät jollakin tapaa puoluekokoukseen. Vetskunahan mun pitäisi tietää. No niin, vetsku. No kato, siinä on yksi vetsku kanssa. Joo. Tää on totta kai suomalaista lähdevettä. Ja katsotaanpa vielä, onko Keski-Pohjanmaalta. Kyllä. Multilalähteestä. Hyvä. Siellä on kotimaakunta hoidettu. Eli löytyy meiltä. Ja on muuten tehnyt hieno yrittäjätarinan tässä ihan keskelle. Voisi sanoa, että ei mitään, niin perustanut huikeen suorastaan imperiumin, jossa muun muassa tehdään vettä ja mehuja Finspringillä. Tosi hieno yrittäjä jalanen siellä. Niin, että miten tämä liittyy puoluekokoukseen, niin kyllähän tämä on niinku tarpeen sunnuntai-aamuna. Aamuna niinku tämä pieni vesitilkkakin voi auttaa. Kyllä, se on semmoinen. Meniko oikein? Kyllä. Koko viikonlopun suosittelen kaikille, jotka puoluekokoukseen lähtee, niin ottaa vettä mukaan siellä. Huolehtikaa nesteytyksestä. Kyllä. Huolehtikaa nesteytyksestä. Se on tärkeää. Varsinkin, jos on tämmöiset kelit, niin vettä pitää juoda paljon. Tämä oli opetus tässä. Seuraavaan, tämä on tietenkin helppo. Eli tässä on nyt keskustan periaateohjelma, joka on puoluekokouksen tärkeimpiä juttuja. Kyllä. Aina ne henkilövaalitkin kiinnostaa, mutta toivoisin, että tästä keskusteltaisiin hirveän paljon. Se on seuraavat 10 vuotta suurin piirtein aina periaateohjelma. Joo. Kulloinkin voimassa. Ja näiden arvojen perusteella politiikkaa tehdään. Onko siellä vielä materiaalia? On. Joo, sori, nyt jätin jumiin tuohon. Se on syvällisten kysymysten ääreen. No nyt tuota. Jaha. Nyt tässä on vähän niin kuin kartta. Tatu ja Patu, eikö mitkä noi on noi? Niin, onko nämä ne Tatu ja Patu? Tatu ja Patu, kun nämä on? Eli nämä on siis nuo eikö nämä ole ne, mitä nuo näytteli Antti Holma ja sitten toi Riku? Kyllä. Eikö olekin? Oli. Niin ne on just tää hahmot. Mutta Suomeen ne on? No nämä on niin kuin, toinen on tuolla Paltamon paikkeilla ja toinen tuolla Ranua Kemijärvi. Maisemissa. Onko siinä joku vihje, että mun pitäisi ymmärtää siitä vihje? No joka tapauksessa niin. Puoluekokoushan on joka tapauksessa täällä. Kyllähän siellä yksi on aika lähellä sitä, mihin me. Eikö se ole? Kyllä. Täällä. Joo. Eli Paltamon Kajaani seudulla. Siinä lähellä. Niin se varmaan nyt vinkkaa vaan puoluekokouspaikkaa, koska se nyt näin. Siinä on puuttuva pala, niin kuin sehän on jostain palapelistä. Että sä oot puuttuva pala. Niin. Se oli Robin. Se oli Robin. Taas nuorisolaista. Kyllä, vähän kyllä. Nuorisolaista. Sä oot hyvin. Kiitos. Jaha. No niin. Nyt tuli nuijalle töitä. Nuija. Eli tää on tietysti se, jolla paukutellaan niin sanotusti pihvit mureaksi. Jaha, niin. Eli kenttä kuululle. eli ei tää oikeesti ole lihanuija, vaan tää on tietysti, olisiko peräti niin kuin ihan puoluekokouksen niin kuin vetonuija.
on, tuolla ainakin johdetaan puoluehallituksetkin. Okei. Ja kukahan johtaa puoluehallitusta? Kyllä niitä Sipilä Juha johtaa. Joo, ja on kuullut, että pyrkii jatkokaudelle. Näin mäkin on kuullut. Ja eli sitten siellä on varapuheenjohtajaehdokkaita on useampi ja puoluesihteeriehdokkaita on kaksi. Mutta siis kyllä, joo. Nuijat on jaossa. Kyllä. Nuijat on jaossa, eli tämä on puheenjohtajan nuija. Ja silloin kun puheenjohtaja on estynyt, niin varapuheenjohtaja heiluttaa tätä nuijaa, ne paikat myöskin. Ja sunkin paikka. Munkin paikka on auki, kyllä. Eli se puoluesihteeri, joka sitten esittelee ne asiat, mitä sitten nämä muut nuijivat, niin siinä on myöskin paikka auki. Kyllä. Voit eli hakea vielä. Eli vielä voi ehtiä ilmoittautua. Valtaa on jaossa. Valtaa on jaossa. Ja siis sehän on, ainahan sanotaan, että puoluekokous osaa tehdä viisaita ratkaisuja. Varmasti tulee tekemään niin nytkin. Mutta että henkilövaalien osalta, niin kyllähän se ehkä sitäkin tärkeämpi on se politiikka, mitä totta siellä kai linjataan. Totta kai. Että näin. Nyt se on kuitenkin tästä kesäkuusta, niin se on enää sitten tosiaan alle vuosi eduskuntavaaleihin. Nyt vaalutetaan ne jo, että millä lähdetään 19 vaalikevääseen. Just näin. Mutta arvaa mitä, Jone? Jaha, no. Mulla on vielä S-hihassa. Ai S-hihassa? Joo. No. Oota, mä vedän sen täältä hihasta. Sopivasti näköjään tultiin Veikkauksen kasino edestä justiin kun mulla on S-hihassa, niin näinhän ei saa korttipeleissä sitten tehdä, että vetää S-hihasta. Mutta puoluekokouksessa voi vetää. Kato, puoluekokouksessa voi vetää. Sä et huomaa mitään, ja sitten yhtäkkiä mä vedän S-hihasta, joka on tutun näköinen mies Oulun vaalipiiristä. Eli meidän puheenjohtaja, viittaisiko tämä nyt juurikin siihen, että hän pyrkii puolueen puheenjohtajaksi tuolla kokouksessa, eli tämä on edessä. Ja kyllähän tämä niin kuin S-nä toimimista on vaatinut, että tämä Suomi on näille raiteille saatu. On. Näin on. Se on fakta. Miten mä selvisin tästä tentistä? Kouluarvosana, sä oot Jouni opettaja taustanen, niin nelosesta kymppiin, niin miten sä annat tästä tentistä ja mielikuvituksesta, mitä pystyt? No nykyään käyttämään? Tietysti varmaan sun ikäisille, niin ehkä tuommoinen kirjailijan tai suullinen arviointi on ehkä parempi kuin se numeroarvostelu. Okei. Okay. No anna nyt numerokin, se kuitenkin tuntuu hyvä. No joo, kyllä mä sanon, että kiitettävä hyvä. Ysillä lähdetään. Mutta sulla oli se etu, että sä tietysti tunnet tämän puolueen jollakin tavalla. Kyllä. Oot ollut joskus puoluekokouksessa. Joo. Oot huolehtinut nesteytyksestä ja oot myöskin nuijaa heiluttanut varapuheenjohtajana. Eli ehkä tehtävänanto oli liian helppo. Että sinänsä opettaja voi ottaa itseensä ja vähän lisää haastavuutta, koska kyllähän meillä on aina oppilaat on eri tasolla ja jokaiselle pitäisi sen oman tason mukaan sitten niitä kyllä haasteita tarjota. Mä oletin, että sieltä tulee jotain suolta, kuokkaa ja Jussia, että mä olisin joutunut paljon syvempää kaivaa, mutta nämä tuli sillä aika niin kuin turvetta tulee sieltä. Niin, mä ajattelin, että tulee semmoista oikein niin kuin syvällistä antiikkisia työkaluja, joita pitää niin kuin ratkoa, mutta tämä tuli aika selkäytimestä. Hei, mä kiitän. Hei. Erittäin hyvä, että sä kerkisit kepukaaran kyytiin. Kiitos, Jone. Kiitos ja kyydistä. Ei muuta kuin menestystä. Kiitos. Ja voimia. Lähetäpä uudestaankin rundille. Joo. Ei, mä lähden lauleskelemaan. Palataan teemaan. Jes, kiitti. Moro. Mä otan mun takin vielä tuolta takaa. Yes. Hyvä, kiitti. Moro. Meinasit muuten ajaa lokin päälle, mutta onneksi suojasin sitä lokkia. No niin, suojasit. Joo, hyvä.